tallennus aloitettu webinaarista, eli te, ketkä nyt olette täällä paikan päällä, niin tervetuloa. Ne, ketkä katsoo tallenteena, morjes myös teille. Lähdetään käymään asioita läpi. Noin tunnin webinaari kyseessä. Arvioisin, että semmoinen 45-50 minuuttia on mulla asiaa, ja sen jälkeen, jos on kysymyksiä, niin sit niille on varattu aikaa, ja lähdetään käymään läpi. Ennen kuin menen itse aiheeseen, niin muistutan, että meillä on aktiivisuutta sosiaalisessa mediassa. Löydetään näistä eri kanavista. YouTubesta itse asiassa 2 eri tilillä, muissa 1 tilillä. YouTubessa suomeksi ja englanniksi löytyy videoita, ja ottakaa seurantaan vähän erityyppistä sisältöä kanavan luonteesta riippuen, niin siinä vielä linkit tuossa chatissa. Mutta tämän päivän webinaari meikäläinen vetää yksin. Mun nimi on Joona Taskinen, toimin Seidatilla projektipäällikkönä, ja sen myötä tullut tuohon materiaalin hallintaan aika hyvä osaaminen. Olen vuodesta 2017 käytännössä tehnyt asiakasprojekteja, kehittänyt asiakkaiden materiaaleja, auttanut heitä viemään tietyissä tilanteissa hyvin isoja määriä materiaalia, ja sitten monesti myös sitten asiakkuuden aloituksen jälkeen autettu, kun materiaali alkaa kertyä, niin joissain tilanteissa esimerkiksi brändiuudistuksien osalta ja tämän tyyppistä. Multa voi tietysti niin kuin keneltä tahansa seidattilaiselta kysyä missä tahansa vaiheessa, mitä tahansa seidattiin liittyvää. Tuossa on mun yhteystiedot. Nopein tapa tietysti tuon meidän sovelluksen tai nettisivujen kautta löytyvän chatin kautta sitten kysyä semmoista yleistä asiaa, mutta saa laittaa viestiä mulle suoraan, jos herää tämän webinaarin aiheesta jotain ajatusta tai ylipäätään haluaa kysyä jotain. Mutta tämän päivän webinaarin aihe on karkeasti tuossa oikealla. Käydään yleisesti, että mitä tarkoittaa materiaalinhallinta Seidatissa. Sitten lähdetään käymään ihan käyttökoulutuksen omaisesti. Mä en ihan supersyvälle mene, että miten jokaista nappia painetaan, mutta käyn lähinnä periaatteet niistä, että minkä tyyppisiä ominaisuuksia löytyy ja mitkä on parhaat käytännöt teidän materiaalihallintaa niiden ominaisuuksien kautta. Sitten lopussa muutamat vinkit siihen, että miten pystytte yhteistyössä tekemään vähän vastuualueista ja ton tyyppisestä, mikä nyt ei pelkästään liity Seidattiin, mutta yleisesti materiaalin hallintaan. Ja sitten käydään vielä lyhyesti Seidatin materiaalin jakamisasetukset ja tavallaan, tai vaihtoehdot ja että miten niitä pystyy hyödyntämään. Ja kysymyksiä ja vastauksia listattuna tuonne loppuun, mutta mielellään heti kun kysymys herää, niin sen voi kirjoittaa tuonne chattiin. Mikäli haluaa ääneen sanoa sen ihan mikin kautta, niin sekin on mahdollista. Pystytte ottamaan muten teiltä itseltä pois, mutta hyvä tiedostaa, että jos puhutte jotain ja näin, niin se tallentuu myös tuohon tallenteelle, eli se on sitten siellä tallessa. Tosissaan chatti löytyy tuosta työkalun oikeasta alareunasta, siellä on tuommoinen puhekupla, ja siellä voi heittää kyssäriä, ja luultavasti huomenna tai heti ensi viikon alussa viimeistään toimitetaan sitten kaikille, ketkä on ilmoittautunut. Eli nyt jos on joku kollega, joka olisi voinut tämän saman webinaarin sitten katsoa, niin voi sitten heille eteenpäin laittaa. Tai sitten jos tosissaan tallennetta katsotte, niin totta kai saa jakaa eteenpäin. Lähdetään käymään läpi siitä, että mitä tarkoitetaan ylipäätään materiaalin hallinnalla Seidatissa ja miksi se on tärkeää. Monesti mä vähän pohjustan tätä sillä, että mikä se tilanne monesti asiakkailla on. Varsinkin ennen Seidatin käyttöönottoa monella asiakkaalla saattaa olla haasteita siinä, että ne materiaalit on vähän siellä sun täällä. Puhutaan pirstaleisuudesta. Se oikeastaan nitoutuu kaikkiin noihin seuraaviinkin kohtiin, mutta monesti haaste saattaa olla se, että teillä on materiaalijengin omalla koneella ja siellä, täällä ja tuolla, ja kukaan ei oikein pysty kontrolloimaan sitä. Siihen liittyy myös tuo alhainen laatu, että ei pystytä tavallaan yhteistyössä kehittämään sitä materiaalia. Ei välttämättä pystytä myöskään sit jotain uusia tuotteita tai tämän tyyppisiä myyntikonseptin
osa-alueita sitten tuomaan siihen esitykseen, koska jälleen ne on siellä pirstaleisesti vähän siellä sun täällä. Ja sitten jos joku kehittääkin jotain loistavaa materiaalia, niin se ei sitten välttämättä kaikille tuo. Eli tämä on haaste tavallaan perinteisissä materiaalijärjestelmissä, jossa ne tiedostot on omilla koneilla. Ei liity pelkästään nyt esityksiin, mutta meidän tilanteessa se on se, mitä me pyritään taklaamaan. Seidatin taika lukee tuossa keskellä, ehkä vähän kornistikin sanottuna, mutta idea on se, että kun varmasti tässäkin webinaarissa nyt on eri rooleja edustettuna, saattaa olla markkinoinnin tyyppejä tai toimitusjohtajia tai myyjiä tai muuta, kaikki nitoutuu tietyllä tavalla tuohon materiaaliin, mitä te haluatte ylipäätään teidän asiakkaille esittää. Siellä saattaa olla tuotepäällikön puolella sitten joku, kuka vastaa siitä, että siellä on hinnat oikein ja tuotekuvaukset on oikein ja markkinointi saattaa enemmän vastata siitä yritysilmeestä ja tämmöistä. Eli kuten varmasti jokainen ymmärtää, niin siinä on monet kädet samassa savessa ja niitä kohta läpikäytäviä ominaisuuksia niin hyödyntämällä pystytään sitten sitä materiaalin hallintaa helpottamaan huomattavasti. Näin. No mitkä on sitten niitä ominaisuuksia, jotka luvatusti just helpottaa sitä toimintaa? Käydään niitä tässä läpi oikeastaan nämä kaikki. Sen lisäksi mulla on muutama pikku ekstra, minkä mä nostan tuossa, mitä ei ole tähän vielä listattu tuossa lopussa. En nyt niitä lue tuosta ääneen, ne tulee tuossa läpikäytyä. Mutta perusidea vielä tässä, että pystytään tavallaan niiltä eri osa-alueilta niihin useisiin eri esityksiin sitten vaikuttamaan, että jos kuvapankista tehdään joku juttu, niin se saattaa vaikuttaa sitten useampaan esitykseen kerralla, tai vaikka taas Smart Slidea, niin se on ehkä yksi Seidatin voimakkaammista ominaisuuksista, niin sehän saman tien sitten päivittää niin kuin niille käyttäjille, ketkä nyt jo Seidatia käyttää, niin on sinänsä tuttua juttua. Tässä vielä ehkä vähän eri kantilta ajateltuna sitä, että kun lähdetään niitä materiaaleja tekemään, niin se on monesti tämmöinen tietyn tyyppinen lineaarinen polku, että siellä eri roolit, eri henkilöt saattaa vaikuttaa siihen esitykseen, joka sitten lopulta on se, mikä sinne asiakkaille esitetään ja jaetaan. Voi olla tietysti, että suoraan markkinoinnin esityksiäkin jaetaan, ei siinä mitään, mutta monesti ne tavallaan elää silleen henkilöltä toiselle ja sitten eri osa-alueita siitä esityksestä saattaa olla tehnyt eri henkilö, mutta mä ehkä näen tämän enemmän sen sijaan, että olisi pelkästään tuommoinen lineaarinen polku, missä markkinointi pistää homman jalalle ja sitten myyjät siellä lopulta räplää, vai että se on enemmänkin semmoinen kehä, jossa kaikki nämä eri henkilöt ja roolitukset ja vastuualueet pystyy sitten yhdessä kehittämään. Eli jos markkinointi huomaa, että hei, meillä on tuolla vanhat logot tai jotain muuta tämmöistä, mitä pitää päivittää myyjien esityksessä, niin pystytään sitä sieltä kootusti päivittämään. Mutta lähdetään käymään läpi ihan niitä tavallaan yksittäisiä juttuja, että mitä kautta te pystytte sitä materiaalia tehokkaammin hallitsemaan. Ensimmäinen tämmöinen pikku juttu varmasti niille, ketkä nyt Seidatia on käyttänyt, niin on tuttu tämä Seidatin etusivu. Lähinnä siinä on hyvä tiedostaa just se, että siinä näkyvillä on lähtökohtaisesti kaikki esitykset, joita teidän työtilasta löytyy. Ja nyt mikäli ette ole vielä tageja eli tunnisteita käyttänyt, niin on yksi semmoinen, ei pelkästään ne, ketkä niitä materiaaleja enemmän hallitsee, mutta jokainen, kuka materiaaleja käyttää siellä teidän työtilassa, niin heille tosi tärkeä ominaisuus. Eli te pystytte lisäämään tiettyjä tunnisteita eri esityksiin. Ja ehkä tähän, että miten tätä dashboardia, tageja ja esityksiä ylipäätään me käytetään, niin meillä on tietyn tyyppisiä master-esityksiä. Meillä saattaa olla esimerkiksi, ei nyt silleen tarkalleen kertavuodessa, mutta perusidea, että kertavuodessa About-tiaralla tehdään semmoinen isompi päivitys meidän myyntiesitykseen, siitä tehdään master ja siitä vastaa tavallaan niin kuin markkinointimyyjät tietysti yhdessä, toimitusjohtaja, graafiset henkilöt ja näin päin pois, että siinä on tavallaan niin kuin isompi jumppa
ja sitten kun se materiaali on tehty, niin jokainen myyjä sitten tekee siitä omat versionsa, ja Smart Sliden avulla varmistetaan aina, että se materiaali pysyy ajan tasalla. Mutta tavallaan niin kuin me käytetään hyvin pitkälle itse semmoista ajatusta, että meillä on aina ne masterit, josta me lähdetään kopioimaan, ja niissä Smart Slideit on sitten mahdollisimman tehokkaasti käytössä. Ja jos mennään niihin, että mitä ne Smart Slideit on ja miten niitä hallitaan, niin Smart Slideit on niitä sivuja, jotka on samanlaisesti tai identtisiä sivuja ja samantyyppisissä tilanteissa käytetään esitysten välillä. Eli tässä toi giffi, joka tuossa näkyy, niin kuvastaa sitä, että jos etusivua muokataan yhdessä paikassa, niin se päivittyy sitten kaikkiin noihin 4 esitykseen, joita tuossa näkyy. Eli tämä on ehkä siinä mielessä hyvin yksinkertainen ominaisuus, joka Shadowtista on jo löytynyt pitkään, mutta edelleenkin yksi tärkeimmistä ominaisuuksista, jolla te pystytte pitämään materiaalia hyvin ajan tasalla teidän työtilassa. Paljolti sitä työtä pystyy tekemään täällä Smart Slide-pankissa, eli paikassa, jossa te näette kaikki ne teidän työtilan Smart Slideit. Siellä te pystytte tietysti yksittäisiä sivuja muokkaamaan, mutta siellä pystyy myös sitten yhdistelemään tiettyjä sivuja. Nyt esimerkiksi käytännön esimerkki, kun mä oon tätä materiaalia tänään tässä jumpannut, tehnyt valmiiksi, niin sitten mä oon päivittänyt sivuja, jotka on käytännössä sadoissa esityksissä. Eli huomannut, että okei, täällä on itse asiassa pikkasen päivittynyt screenshotti, missä ei näy esimerkiksi joku meidän uusin ominaisuus tai vastaavaa. Niin meillä se sivumäärä on tietysti aika massiivinen. Siellä on sivuja, jotka on käytössä yli tuhansissa esityksissä. Niiden muokkaamista ei kannata sinänsä pelätä, eikä niiden käyttämistä kannata pelätä, mutta on hyvä tietysti tiedostaa, että jos joku sivu on 1000 esityksessä käytössä, niin sitä ei tavallaan kannata ihan keksiä sinne jotain ihan uusia sisältöjä. Pientä twiikkausta ja tämmöistä mä uskallan esimerkiksi meidän työtilassa tehdä ilman sen suuremmin porukan informista, koska se sisältö pysyy enemmän ja vähemmän samana. Saattaa tietysti olla, että jossain päin maailmaa joku meidän esitys on julkisena ja samaan aikaan joku katsoo sitä ja sitten se sivu päivitetään. Se on täys mahdollisuus, mutta silti se on niin kuin tehokkain tapa päivittää kaikki nämä meidän esitykset. Ja täällä pystytään sitten nykyään, pieni päivitys meillä tuli, sitä ei tässä kuvakaappauksessa näy, mutta Smart Slide-pankissa pystytään nykyään sitten myös poistamaan ihan täysin kokonaan kaikista esityksistä tietty Smart Slide. Eli jos mä haluaisin tämän Refe-sivun nyt jostain syystä poistaa kaikista niistä 1300 ja rapeasta esityksestä, niin klikkaisin tuosta ja valitsisin, että haluan poistaa kaikista. Aiemmin se on poistanut pelkästään se Smart Slide-linkityksen. Eli tämä on yksi sellainen pieni kehitysaskel, jolla te pystytte sitten helpommin jonkun täysin turhan sivun poistaa sitten kaikista. Ne sivut vielä tuohon kaikista esityksistä poistamiseen, niin ne sivut, mitkä te poistatte täältä tätä kautta kaikista esityksistä, niin ne poistuu sinänsä kaikista, mutta ne jää sinne roskakoriin, eli sieltä tarpeen mukaan pystyy palauttaa, mutta sitä itse Smart Slide-linkitystä ei sitten pysty palauttamaan enää. Eli jos 1300 esitystä tästä menettäisiin tämän sivun, niin ne löytyisi vielä niiden esitysten roskakorista, mutta mikäli mä haluaisinkin mennä takaisin, niin sitten se ei ole mahdollista. Käydään sitten Mediapankki lyhyesti läpi, eli taas niille, ketkä Shadowtia on enemmän käyttänyt, niin tiedossa toivottavasti on, että Shadowtista löytyy se sisäinen Mediapankki. Sinne pystyy latailla videoita, kuvia käytännössä rajattomasti, ja siinä mitään sen erikoisempaa, mutta se, että miten sitä pystyy käyttämään hyödyksi tavallaan siinä materiaalin hallinnassa ehkä niin kuin keskitetymmin, on se, että teillä tai sinne ladataan vain semmoista materiaalia ylipäätään, mitä teidän on tarkoitus käyttää. Eli niin kuin meidänkin tapauksessa, niin sinne ei latailla mitään, että joku nyt haluaa sinne taustalle jotain vaikka koirakuvia oman esityksensä taustalla, mikä mun mielestä olisi ihan superhyvä juttu, mutta sitten ehkä meidän brändi-ilmeen puolelta niin se ei lähtisi. Niin tavallaan sinne ladataan ne tietyt jutut,
Jos sinne nyt meikäläinen jotain koirataustakuvia laittaisi, niin sit se olisi helppo huomata ja sitten käydä ne sieltä sitten poistamassa. Ja yksi ehkä tuohon materiaalihallintaan olennainen juttu on se, että pystytään korvata kuvia, videoita, ikoneita, giffejä sieltä sitten suoraan valitsemalla ne yhden tai useamman eri tiedoston. Eli tässä nyt on siinä mielessä tämä kuvakaappaus on vähän hassu, että siinä on 2 samaa logoa, mutta oletetaan, että ne olisi nyt täysin erilliset, toisessa olisi vihreällä ja toisessa sinisellä, niin mikäli mä haluaisin korvata toisen toisella, niin mä pystyn menemään sinne tiettyyn kansioon, jossa ne kuvat on, ja sitten sen jälkeen valita ne yhden tai useamman kuvan, ja jos mulla on 2 tai useampi kuva valittuna, niin sitten tuosta Replace-nappulasta mä pystyn saamaan tämän näköisen valikon näkyviin. Ja siitä valikosta käytännössä mä valitsisin, että mikä kuva jää ja mikä on just se kuva, joka korvaa sitten kaikki muut kuvat. Tyypillinen use case saattaa olla just tässä niin kuin esimerkkinä oleva, että logo vaihtuu, siinä väri tai ihan kokonaan se brändi-ilme vaihtuu, niin pystytään tällä korvata sitten kaikkiin esityksiin. Ikonit on semmoinen, mitä mä just käytin tällä viikolla yhdessä asiakasesityksessä. Haluttiin siniset ikonit vaihtaa sitten mustiin ikoneihin. Sinänsä ikoni pysyi samana, niin kuvapankista mun oli helppo käydä vaihtamassa ja kaikki esitykset, jossa ne samat ikonit oli käytössä, vaihtui sitten kertaheitolla. Ja ikoneissa tietysti sen ei tarvitsisi olla täysin sama ikoni, mutta tietysti se helpotti sitä, että ei tarvinnut miettiä mitään, että miten se asemoituu siihen. Vähän siitä kohteesta riippuen, niin jos olette just sivuja muokannut ja siellä kuvia hallinnoinut, tässä ei nyt ole kuvakaappausta siitä, mutta siellä on, kun valitsette sen kuvan, niin siellä on vaihtoehtona Fill, Fit, Scale ja Crop, tavallaan siihen, että miten se kuva, miten se leikataan. Fill tarkoittaa siis sitä, että kun teillä on joku tietty alue siinä, niin se täyttää sen kuvan, se saattaa kropata siitä sit vasemmalta, oikealta tai ylhäältä ja alhaalta tietyn osan siitä, mutta se täyttää sen alueen, joka sille on allakoitu. Fit taas sitten mahduttaa sen kuvan, eli sitten sieltä saattaa jäädä ylä- tai alareunasta vähän tyhjää. Sitten toi scale on sitten, niin kuin, että sitä pystyy litata miten tahansa, ja croppi on sitten, että siitä jää vain osa kuvasta näkyviin. Tyypillisesti esimerkiksi just logossa, niin toi fit-vaihtoehto olisi paras, koska silloin mikä tahansa se alue, johon se logo nyt haluttaisiin saada, niin olisi minkä tahansa muotoinen, niin se logo näkyisi kokonaisuudessa, eikä siitä kroppaantuisi osaa pois. Mutta sitten jos se tavallaan laatikko on väärän muotoinen ja sitten haluttaisiin toi filli siihen, niin sitten saattaisi olla logon kanssa huono. Taas sitten joku NS-taustakuva tai muu, niin sitten toi filli saattaa olla siinä parempi. Yes. Sitten käydään lyhyesti brändihallinta, ja niin kuin ehkä nokkelimmat huomaa, niin nämä on myös, että jos menette sinne Seidatin työkaluun, niin siellä ylhäällä on se tummanharmaa valikko, niin nämä on samoja valikoita, joita siellä näkyy, eli tässä kuvassa näkyy dashboard, jolla käytännössä toi Smart Slideit, Mediapankki, brändihallinta. Ja brändihallinnassa niin taaskin hyvin siinä mielessä simppeli ominaisuus, mutta 2 juttua täällä pystytään tehdä. Pieniä muutoksia tullut myös tässä lähiaikoina, mä voin mielellään ne kertoa teille. Eli väripaletissa niin asetetaan ne yrityksen päävärit, mutta tätä nykyään pystyy myös sitten tehdä sinne erillisiä väriprofiileja. Monesti käytetään just tälle, että voi olla vaikka sub-brand, eli tavallaan ne toisen asteen värit, eli ei ne päävärit, ja niitähän voi tehdä sitten vaikka kuinka monta, eli on tiettyjä asiakasprojekteja, missä on saattanut sitten olla 5-6 eri tavallaan tasoa, eli siellä on päävärit, siellä saattaa olla niin kuin kakkosvärit ja sitten on jotkut huomiovärit tiettyihin tilanteisiin, ja sitten saattaa olla niistä jotain muutoksia, tai sitten voi olla, että on joku konserni, työtila, jossa sitten on vaikka tavallaan brändi 1, brändi 2, brändi 3, niin ne pystytään määrittelemään tänne sitten erikseen omiksi tavallaan
alibrändeiksi. Sitten siellä esitystilassa tai esityksen muokkaustilassa näyttää sitten tältä, eli ne on sitten selkeästi siellä eriteltynä. Tähän mä ehkä antaisin just semmoisen vinkin vielä, että toi subbrand nyt varmaan niille, ketkä sitten ymmärtäisi, olisi ihan ok selvä, että noi on alivärejä, niitä ei kuulu käyttää, mutta sitten ehkä semmoinen käytännön vinkki, että tähän tavallaan nimeen, joka teillä on, niin siihen voisit lisätä sen, että käytät näissä tilanteissa, jos on tavallaan selkeästi myös brändiohjeistuksessa määritelty. Niin. Teksteissä se on suht selkeä varmaan monelle, määritellään jokainen tyyli erikseen, värit, systeemit. Semmoinen pieni taas elämää parantava asia, joka sinne on tullut, on, että nykyään jos poistetaan joku tekstityyli, niin pystytään valita, että korvataanko se tekstityyli, joka poistetaan, jollain, joka jää. Eli käytännössä pystytään sitten, jos teillä esimerkiksi tulee brändiuudistus, sanotaan, että teillä on 10 vanhaa tyyliä, 10 uutta tyyliä, jotakuinkin ne matchaa keskenään, niin voidaan valita, että se uusi otsikko korvaa sen vanhan ja näin päin pois. Eli sitten pystytään ajaa tavallaan niiden vanhojen asetusten päälle. Meiltä on monesti kysytty just sitä, että voisiko niitä yhdistää, niin tätä kautta pystyy yhdistämään, mutta se tavallaan tapahtuu tuon remove-nappulan kautta. Ja mikäli sitä fonttia, jota poistetaan, ei ole käytetty missään esityksessä, niin silloin se poistuu tavallaan kaikista kerralla. Sitten voidaan mennä vielä muutamat kohdat näistä perusjutuista. Käyttäjäoikeudet ja ryhmät. Käyttäjäoikeuksissa itsessään ei ole tapahtunut mitään muutoksia. Meillä edelleen nuo samat käyttäjäoikeudet ja pienimmästä isoimpaan ne menee silleen, että no rights-käyttäjä, harvemmin työtilassa käytetty, mutta kuitenkin jos on esimerkiksi joku ulkopuolinen henkilö, jolle pitää antaa muutamaan esitykseen pääsy, niin voidaan antaa no rights-oikeus. Mutta tyypillisimmät on ehkä tästä kolmesta eteenpäin sitten toi editor, mutta viewer, heillä on katsojaoikeus kaikkiin esityksiin, sharer, jakajaoikeus, ja sitten ne ehkä tyypillisemmät tosissaan ne on editor, pystyy muokata kaikkia esityksiä, smart slide muokkaa ja pystyy kaikkia smartteja ja yritysilmeä. Tämä nyt on tosi kömpelö käännös, mutta brand manageri pystyy siis sitä yritysilmettä eli brändiä niiden tekstityylien ja värien osalta sit hallitsemaan. Olennaista ehkä näissä käyttäjätason määrityksissä on se, että miten itse suosittelen on se, että antaa riittävät oikeudet, mutta ei kannata antaa tavallaan maksimioikeuksia, mikäli siihen ei ole tarvetta. Eli niin kuin tässä esimerkissä, niin no itsellä mulla nyt on tuossa täydet oikeudet, mutta toimarille ei ole annettu brändioikeuksia, koska se ei kuitenkaan niistä väreistä mitään tiedä. Sitten Jane Doe on myös sellainen henkilö, joka tarvitsee muokata noita smartteja, mutta ei myöskään niistä väreistä ja fonteista tiedä, mutta sitten markkinoinnin kaveri voi tyypillisesti olla sitten se, joka tietää ja osaa soveltaa sitä brändiohjeistusta, niin tavallaan se, että turhaan antaa liikaa oikeuksia, koska sitten se saattaa johtaa siihen, että joku menee sitten mennä sekoilemaan siellä sitten vähän turhaan. Mutta noi on aika itseoikoisia. Tyypillisesti, jos tälleen karkeasti jakaa, niin myyjät editor-tasolle vähintään. Sitten ne, ketkä taas tarvitsee muokata smartteja, ehkä tuotepäälliköt, myyntitiimien vetäjät vähintään, niin Smart Slide-editorina voi olla vaikka kaikki työtilasta Smart Slide-editoreja ja sitten muutama brändimanagerina, ketkä ymmärtää niiden brändiasetusten päälle. Sitten yhtenä uutena ominaisuutena, joka löytyy täältä käyttäjävälilehdeltä, niin on käyttäjäryhmät. Eli käyttäjäryhmät on pitkään toivottu ominaisuus, joka helpottaa sitä esityskohtaisten käyttöoikeuksien määritystä. Eli me pystytään tekemään käytännössä minkä tahansa laisia käyttäjäryhmiä, lisäämään niihin käyttäjiä. Ja sitten, vaihdetaan täältä sivua, niin kun mennään tänne etusivulle, niin täällä tämmöinen hahmoikoni, niin siitä kun klikataan, niin pystytään käytännössä määrittelemään, että mitä
kukainenkin pystyy sille esitykselle tekemään. Lähtökohtaisesti tavallaan se filosofia Seidatissa on se, että kaikki pystyy muokata, mikäli oikeudet riittää, mutta sitten sitä pystytään rajoittamaan, että pystytään esimerkiksi hallitusmateriaalit piilottamaan sille, ettei muut käyttäjät kun hallituslaiset näe niitä. Ja siihen nuo käyttäjäryhmät helpottaa, että pystytään lisätä sinne vaikka just se hallituskäyttäjäryhmä niihin hallitusmateriaaleihin, ja vaikka siellä tapahtuisi muutoksia siellä hallitusporukassa, niin niitä ei tarvitse jokaisen esitykseen erikseen mennä laittamaan, vaan ne tapahtuisi sitten sieltä käyttäjähallinnan kautta. Eli sieltä kun lisätään sitten hallituslaiset sinne hallituskansioon, niin he pääsevät sitten niihin materiaaleihin, jota heille on jaettu. Tässä vielä ehkä toiselta tavalla tämmöinen käyttäjäryhmän määritelmä, jota me yleisesti suositellaan, että ne, ketkä taas tarvii sitä oikeutta, niin heille sitten riittävät oikeudet markkinointitiimillä. Monesti se brand manager, admin ja owner-oikeutta mä nyt en edes käynyt läpi, mutta ne on tavallaan niitä sisäisen työtilan hallinnan oikeuksia, ei vaikuta tuohon sisällön hallintaan. Mutta joka tapauksessa, ja sitten monesti ne myynninjohtotuotepäälliköt, Smart Slide-editoreja, sitten ehkä editoreja, jos ei ole tarvetta. Viikoittainen käyttö, niin vähintään editoreja. Tietyissä tilanteissa mä ehkä nostaisin, että Smart Slide-editoreja voi hyvinkin olla, ja näin päin pois. Sitten voisin vielä mainita noista tageista, että miten me ollaan itse tageja käytetty, eli tagit niitä tunnisteita, joita sieltä esityksestä löytyy. Tämä GIF itsessään on nyt, tämä meidän pitää päivittää, mutta joka tapauksessa tageja pystyy lisätä esityksiin nykyään tästä etusivulta. Suosittelen siihen, että heti alussa alkaen kaikki teidän esitykset tagitetään, eli niihin lisätään joku tietty tagi, ja ehkä näistä ryhmistä semmoinen, varsinkin pienemmissä organisaatioissa, mitä mä käyttäisin kaikissa Seidat-tiimeissä, olisi se, että siellä on noin henkilöstön nimet yhtenä tagina, eli mullakin on Joona-tagi meidän tuhansien esityksien joukosta. Mä löydän klikkaamalla sen Joona-tagin aktiiviseksi, niin mä löydän just ne esitykset, mitä mä tarvitsen. Tässä GIFissä näkyy just, että käyttäjä pystyy kiinnittämään sinne itselleen tiettyjä tageja, ja sitten Emma, joka on tämän tagin tehnyt, niin pystyy sitten sieltä klikkailemaan tagit aktiiviseksi ja pois, jolloin jää pelkästään ne esitykset näkyviin, jotka vastaa niihin tageihin. Sitten vielä yhden tavallaan tuohon tietyllä tavalla materiaalien hallintaan, ehkä taas semmoinen helpottava asia, joka on tässä vähän aikaa sitten päivitetty, mutta joka tapauksessa ihan tärkeä päivitetty tai ei, mutta tehty taas pikkasen helpommaksi, niin on kaikennäköiset linkit. Eli te pystytte tietysti sisäisesti linkkaamaan, mutta myös ulkoisesti linkkaamaan materiaaleja tai verkkosivuja tai muita noihin esityksiin. Ehkä niin kuin keskitetyn materiaalin hallinnan kautta puhutaan monesti Smart Slideista, eli kun te muokkaatte Smart Slideja, niin nykyään kaikki ulkoiset linkit, eli esim. Verkkosivuosoitteet, puhelinnumerot, jos niihin on tehty linkkiä, eli niihinkin pystytään tehdä linkkiä, että suoraan jos siitä klikkaa, niin se ehdottaa soittoa siihen, sähköpostit sun muut, niin ne pystyy tekemään siihen Smart Slideen silleen, että se päivittyy kaikkiin niihin eri paikkoihin. Tätä käytännön esimerkki, miten me pystytään käyttämään sitä itse hyödyksi, on se, että meillä esimerkiksi just myyjien sivut, yhteystietosivut on Smart Slideja, ja sanotaan, että Heikillä puhelinnumero vaikka muuttuisi, niin me pystytään se yhdestä paikasta muokkaamaan se puhelinnumero, ja sitten se on kaikissa esityksissä kerralla kunnossa. Hyvin pieni juttu, mutta sillä taas varmistetaan sitä, että se materiaali on ajantasasta, eikä sinne jää sitten jotain vanhoja numeroita. Tai ehkä käytännön esimerkkinä vielä semmoinen realistisempi, että myyjä lähtee, tarvii tehdä hänelle tavallaan, tai sille
seuraajalle sitten oma sivu, niin pystytään myös varmistamaan, että sitten jos se myyjän vanha sivu päivitetään ja sinne päivitetään seuraavan kaverin puhelinnumerot sun muuta, niin ne linkitykset myös sitten menee oikein. Onko muuten kysymyksiä? Ainakaan chatin kautta en ole huomannut. Kysykää, jos herää. Mennään muuten eteenpäin. Mä otan pikku hörpyn tässä, kun niin suuvaahdossa tästä selittää. Mä lupasin tuossa aiemmin, kun käytiin näitä läpi, että muutaman lisäpoiminnan tuohon analytiikan ja integraatioiden kautta nostan vielä muutaman huomion, että miten materiaalia pystytään hallita. Analytiikka tarkoittaa siis Seidatin osalta sisäistä analytiikkaa, joka työkalusta on jo jonkin aikaa löytynyt, sekä sitten kolmansien osapuolien tavallaan ulkoista analytiikkaa. Eli riippumatta siitä, kumpaa se on siis sisäistä tai ulkoista, niin sitä pystytään käyttämään tietysti vähän eri tilanteisiin. Sillä analytiikalla vähän taas riippuu, että mitä tehdään, mutta pystytään seurata sitä, että miten työkalua itsessään käytetään, vähän niin kuin sisäisesti. Sitten tyypillisin käyttötarkoitus, ja mihin toi Seidatin sisäinen analytiikka on oikeastaan rakennettu, on se, että halutaan tietää, miten asiakkaat käyttää niitä teidän materiaaleja. Eli pystytään seurata linkkien avauksia ja saada niistä notifikaatioita sitten tarpeen mukaan. Ja sitten kolmas, joka ehkä tämän webinaarin osalta on se kiinnostavin, on se, että miten niitä esityksiä käytetään. Eli mitä sivuja käydään läpi, kuinka pitkään niillä vietetään aikaa ja tämän tyyppistä. Mutta jos hypätään vielä hetkeksi tuohon, mainitsen tuon sisäisen analytiikan, niin se on ehkä se käytetyin muoto. Eli halutaan monesti tietää se, että milloin asiakas sen avaa ja kuinka monesti se materiaali on avattu. Eli monesti kun jaetaan linkin kautta materiaalia, niin halutaan tietää, onko se avattu. Ja sitten halutessaan voidaan kytkeä siihen sähköpostinotifikaatiot päälle. Kun me kytketään sähköpostinotifikaatiot siihen linkkiin päälle, joka me on jaettu esimerkiksi sille toimitusjohtaja Oy AB:lle, outo firman nimi, mutta anyway, niin sinne jaettu toi linkki, ja kun pistetään tämä päälle, niin heti kun siellä materiaali avataan, niin siitä saadaan sitten ilmoitus. Tämä on ehkä semmoinen, jos nyt itse paljon jaatte linkkejä, ettekä sitä käytä, niin suosittelen ehdottomasti, jos haluaa tietää, mutta myös se, että jos teillä on monta käyttäjää Seidatissa ja kollegat ei käytä, niin vinkatkaa tuosta notifikaatiosta ylipäätään sinne. Mutta ehkä tosissaan tämän webinaarin osalta niin kiinnostavampaa on se, että vähän seurata sitä, että miten teidän käyttäjät Seidatia käyttää ja miten niitä esityksiä sitten selaillaan ja näin päin pois. Ja hyvin pitkälle se perustuu siihen, että Seidatista pystytte Google Tag Manageria hyödyntäen lähettää sitä dataa eteenpäin toisiin työkaluihin. Aika perus de facto työkalu jokaisessa organisaatiossa on Google Analytics. Google Analyticsiin pystyy siis ohjaamaan sen tiedon, että miten sivuja on avattu, saada sieltä sitten vähän demograafista tietoa, että mistä niitä avauksia tulee ja tämmöistä. Se voi olla tietyissä tilanteissa ihan hyödyllistä, monessa tilanteessa ei ehkä niinkään, mutta se, että miten matskuja on avattu, mitä sivuja sieltä on käyty ja varsinkin jos puhutaan semmoisista yleismateriaaleista, kuten esimerkiksi oppaista tai vastaavista, jota te pystytte ehkä niin kuin markkinoinnissa enemmän käyttämään, niin se voi olla hyvinkin mielenkiintoista. Leadfeederit, HubSpotit, Facebookit, Albacrossit saattaa olla tuttuja, saattaa olla teillä käytössä. Google Tag Manageri pystyy kymmeniä tuhansia muita sovelluksia kytkemään yhteen, eli jos teillä on joku tietty datankeräys tai datan käsittelyohjelma, niin Seidatin pystyy sinne kytkemään. Sitten tässä nyt ei oikeastaan mennä syvälle siihen, että miten eri työkalujen kanssa, mutta voitte kysyä sitten meiltä jeesi, että miten esim. Tämän työkalun kanssa ollaan toimittu. Perusideana se, että
sitä selailudataa, mitä Seidatista kerrytätte, niin sitä te pystytte Tag Manageria hyödyntämään sitten viemään eteenpäin. Looker Studio, itse asiassa nyt kun tätä sivua mietin, niin hassu, että se on tavallaan tuohon alle laitettu. Se ehkä kuuluisi enemmänkin tänne tyypillisesti Google Analyticsin alle tai jonkun muun ohjelman kautta viedään tavallaan sinne tietoa ja pystytään sitten visuaalisemmin sitten näyttämään sitä tai käsittelemään sitä tietoa, mikä sitten välitetään tavallaan Tag Managerista esimerkiksi Analyticsiin tai johonkin muuhun tietojen käsittelyohjelmaan. Tämän lisäksi minulla ei nyt ole tässä slaidia siitä, mutta mikäli teillä on Pro-tilaus tai haluatte muuten saada tavallaan semmoisen sisäisen analytiikkanäkymän, jossa pystyy just tietysti seurata sitä, että miten sitä työkalua käytetään, mutta myös tätä kehityspuolta, niin olkaa meihin yhteydessä. Jos Pro-paketti tosissaan löytyy, niin sieltä se löytyy, eli Seidatin tuolta päävalikosta, tässä näkyy, niin tuolla on tuommoinen Analytics-täbi, niin siellä on sitten näkyvissä se, jos on Pro-paketti. Ja itse asiassa plus-paketteihin tavallaan se myös saa sitten lisähinnasta, eli jos on plus-paketti, niin sitten voi kysästä. Mä nyt en ulkoilta muista sitä, että mikä se velotus on, mutta olkaa meihin yhteydessä vaikka chatin kautta. Myöskin Plus- ja Pro-paketista löytyvä ominaisuus on rajapinta-avaimet ja sitä kautta tehtävät integraatiot, eli noin yhdistetään 2 eri järjestelmää, joiden kautta taas pystytään tekemään automaatioita, eli materiaalin hallintaa tietysti liittyy se, että miten vaan sitä muokataan, niin just jos pystytään sitä manuaalista työtä, mitä te teette, niin vähentämään, niin sehän on ihan loistava juttu. Zapier nyt tässä yhtenä esimerkkinä meillä löytyy natiivi-integraatio, eli suora integraatio Pipedriveen. Jos käytätte Pipedrivea CRM-nä, niin olkaa yhteydessä, jos haluatte siitä kuulla. Meillä on myös muistaakseni ollut siitä, tai muistaakseni on siis itse ollut vetämässä yhdessä yhden toisen tyypin kanssa, niin siitä webinaaria, mutta siitä on jo hetki aikaa. Mutta joka tapauksessa meillä löytyy siitä meidän tukisivustolta matskua nettisivuilta ja voi kysästä lisää. Mut peruspalikat tämän Zapierin ja Pipedriven integraatiossa on aika pitkälle samat. Me päivitettiin Zapier-integraatiota, joka Seidatista on siis löytynyt jo vuosia. En nyt muista, onko 2, 3, 4 vuotta löytynyt jotain sitä luokkaa, mutta päivitettiin ihan muutama kuukausi sitten sitä vielä kattavammaksi, eli sillä pystyy tekemään asioita, joita ei ennen ole pystynyt tekemään. Mutta perusidea, tässä on nyt ehkä yksi use case, yksi käyttö, tavallaan esimerkki, miten asiakkaat on käyttänyt. Monesti saattaa liittyä just siihen, että halutaan automatisoida joku tietyn esityksen tekeminen. Helppo esimerkki ymmärtää on esimerkiksi tarjous. Eli halutaan, jos se liiketoiminta on sen verran hyvin tuotteistettu tai sen verran yksinkertaista, että pystytään tekemään semmoinen aika vakiomuotoinen tarjous. Tietysti sitä voidaan muokata sitten niin paljon kuin halutaan Seidatissa jälkikäteen, mutta tavallaan, että on jotain tiettyjä palikoita, jotka aina muuttuu tarjouksissa, mutta ne on suht vakioituja ne palikat. Eli saattaa olla vaikka, että on sanotaan 5 eri tuotetta, joita te myytte, tuote 1, 2, 3, 4, 5, niin sitten voidaan valita niistä ne tiedot, niistä hinnat, tämän tyyppiset, ja syöttää ne suoraan sinne sivuille. Ja perusidea on siis se, että aina joku triggeröi, eli pistää sen automaation liikkeelle. Esimerkiksi se voi olla, että te siirrätte CRM:ssä, eli te asiakastietojärjestelmässä sen asiakkaan diilin tai millä ikinä nyt sitä siellä teidän järjestelmässä käsitelläänkään millä termillä, niin tiettyyn vaiheeseen, jolloin sitten se automaatio aktivoituu. Seidatissa esityspohja kopioituu, siellä korvataan tiettyjä tekstejä, luodaan linkkejä ja sitten pystytään lähettämään sitä linkkiä sitten eteenpäin taas
vaikka sitten suoraan sähköpostilla asiakkaalle. Sen lisäksi pystytään sitten vielä tiettyjä analytiikkajuttuja tai notifikaatiojuttuja tarkemmin niin laittamaan. Tässä nyt aloin katsoa, että on jäänyt näköjään Megamandolinilta kääntäminen vähän kesken, mutta joka tapauksessa niin kun saatte tämän materiaalin, niin katsotaan, että e-verkko meiltä markkinoinnista tämän materiaalin luo ja lähettää huomenna tallenteen, niin siinä olisi sitten tämä tarjouslaskuri, missä pystytte testata Zapierilla tehtyä automaatiota, eli siellä eri vaiheet tapahtuu. Zapierissa ne on helppo tehdä, jokainen ei nyt tarvitse olla koodari, sovelluskehittäjä, mutta tietty jonkin tyyppinen ymmärrys siitä, että miten vaiheittain se tieto siellä liikkuu, niin on avuksi, mutta käytännössä kuka tahansa pystyy tuommoisen integraation tekemään. Mä palaan vielä noihin notifikaatioihin ihan hetken kuluttua, kun käydään vielä noita jakotapoja tuossa läpi, mitkä on tuossa esityksen lopussa. Taas, jos kyssäreitä on, niin heittäkää vaan chatissa tai avatkaa vaan mikki. Mutta käydään vielä tähän loppuun pari nopeata asiaa lähinnä siitä yhteistyöstä, miten te pystytte siellä Seidatin työtilassa parhaiten toimimaan, ja sitten muutamia eri jakotapoja noihin, että miten te pystytte jakamaan, ja siinä mennään vielä tuohon Zapierin kautta tehtävään notifikaatioihin. Mä vähän ehkä haastan teitä nyt tuntematta teidän tilannetta ja mitään, mutta tavallaan muutamia asioita miettimään riippumatta siitä, oletteko Seidat-käyttäjä nyt tai oletteko vasta harkitsemassa Seidatin käyttöä, mutta muutamia semmoisia juttuja, joilla on huomattu, että pystyy paljon vaikuttamaan siihen, minkä tyyppistä hyötyä Seidatista saa. Eli ensimmäisenä, niin, että onko teillä vastuussa kuka tai ketkä teidän Seidatin käytöstä. Haasteeksi saattaa muodostua se, että jos teillä ei ole tavallaan tiettyihin juttuihin tietyllä tavalla sisäisesti sovittu, että hei, tämä henkilö vastaa vaikka pääsääntöisesti Smart Slideista tai siitä, että käyttäjäoikeudet on ajan tasalla tai muuta, niin se hyöty on sitten pikkasen pienempi. Se tieto saattaa jäädä pikkasen pienemmälle tai pinnallisemmalle tasolle. Voi olla, että siellä ne materiaalit ei sitten ihan niin nopeasti päivity, kun kukaan ei oikein ota niistä vastuuta. Eli vaikka työkalussa on paljon hyviä ominaisuuksia, niin kuin olette huomannut tuohon materiaalihallintaan, mutta valitettavasti ei olla siinä tilanteessa, että se on mikään hopealuoti, eli vaatii tietyllä tavalla semmoista kurinalaisuutta, että päivitetään se materiaali silloin, kun materiaalin päivitys on ajantasasta ja näin. Eli kannattaa jatkuvasti tavallaan olla hereillä siinä, että joku henkilö, on se sitten yksi henkilö tai sitten isommissa organisaatioissa saattaa olla, että 2 tai 3 henkilöä vastaa tietyistä eri jutuista. Ne ei ole tietysti mitään päivätyön tasoisia hommia, että joku pelkästään Seidattia ylläpitää, mutta lähinnä semmoinen, että kenen puoleen käännytään, jos halutaan vaikka näitä yrityksen yleisiä Smart Slideja päivittää, tai kuka vastaa siitä, mikä on ehkä tämä keskimmäinen kohta, että jos meille tulee uusi työntekijä, niin kuka vastaa siitä, että hänelle näytetään, että miten Seidatti toimii ja ohjataan esimerkiksi oikeaan webinaariin tai otetaan puoli tuntia ja käydään vähän läpi, että minkä tyyppistä materiaalia täältä löytyy. Ja just toinen tärkeä, että kun porukka vaihtuu organisaatiossa, niin pidetään jollain tavalla hoksottimet hereillä myös siitä, että minkä tasosta käyttöä porukalla on, ja sitten pyritään ohjaamaan siihen, että jos joku tulee uutena vaikka markkinointiin, niin varmasti hänen tarvitsee ymmärtää paljon syvemmin se, että miten noita materiaaleja ylläpidetään. Ja tämä voi olla just semmoinen webinaari esimerkiksi, mihin markkinoinnin uusi tyyppi kannattaisi ohjata. Sitten toinen, missä me nyt pyritään aina tietysti parhaaseemme, että kun julkaistaan joku uusi ominaisuus, kehitetään jotain olemassa olevaa ominaisuutta, niin mehän tietysti se on kaikkien etu, että me pyritään saamaan se kaikkien käyttäjien käyttöön mahdollisimman nopeasti, mutta siinä voi olla just
tietyissä tilanteissa, että ei heti kaikki ei huomaa sitä, vaikka uutiskirjeitä ja muita lähetetään, niin sitten myös siinä kannattaa sisäisesti toimia, että jos tulee joku uusi ominaisuus, huomaa sen uutiskirjeestä, niin käy myös sen vaikka sitten viikkopalaverissa läpi. Meidän webinaarit on myös loistava paikka näissä. Me monesti käydään, että kun työkalu kehittyy, niin käydään ihan käytännön esimerkkien kautta läpi, että miten se ominaisuus on vaikka kehittynyt tai mitä se uusi ominaisuus sitten tekee. Ja sitten ehkä semmoinen pieni vinkki vielä tuohon, että miten pystytte ylipäätään sitä tiimiä teillä ohjeistamaan, niin että onko teillä joku, miten te olette parhaat toimintatavat dokumentoinut. Meillä monella asiakkaalla on heidän työtilassa käytössä jonkin tyyppinen lyhyt ohjeistus. Se saattaa olla joku brändiohjeistus tai sitten ihan pari sivua vaan, että miten me toimitaan Seidatissa. Käytetäänkö me niitä kakkosvärejä tai jotain muuta siellä ja tämän tyyppistä graafista ohjeistusta, tai sitten, että miten se prosessi sisällön kehittämisen osalta menee. Vaikka just tämä henkilö on vastuussa sitten, jos tarvitsee noita yrityksen yleisiä juttuja päivittää. Niin tässä on mulla ei ole niinkään ehkä suoria vastauksia näihin, mutta nämä on semmoisia, mitä suosittelen tietysti pitämään vähän mielessä, kun Seidattia ottaa käyttöön tai vaikka olisi pidempään jo käyttänytkin. Mennään sitten vielä vähän tavallaan enemmän niin sanotusti ominaisuuksien puoleen, että miten noi jakaminen, miten pystytte yhdessä järkevästi toimimaan. Tämä on taas, jos on Seidattia käyttänyt, niin varmasti tulee enemmän kertauksenomaisesti, mutta perusjakotavat on tietysti se, että jos teillä on joku käyttäjä Seidatissa, kollega siis, niin hän pystyy lähtökohtaisesti näkemään kaikki materiaalit, ei tarvitse erikseen mitään jakaa, tiedostoa ei välttämättä hänelle. Mutta sitten jos mietitään, että asiakkaalle halutaan jakaa, niin tyypillisimmät tavat on tuon Seidatin linkin kautta jakaminen tai sitten PDF:n kautta jakaminen tietyissä tilanteissa, jos on tarpeen. Mutta linkin kautta jakaminen niin pystytään käytännössä millä tahansa laitteella se sitten avaamaan ja ei tarvitse kikkailla tiedostokokoja tuommoisten kanssa. Tässä vielä seuraavalla sivulla niin on tuo linkin jakonäkymä ja siellä tosissaan noita tiettyjä ominaisuuksia, joita on tuosta käyty läpikin. Varmasti just jos Seidattia on käyttänyt, niin toi on tuttua ominaisuutta. Mutta se vielä noihin integraatioihin ja automaatioihin liittyen, niin tässä vielä osa sitä tavallaan Zapier-juttua, mistä tuossa aiemmin puhuin, niin pystyy lähettämään sen materiaalin osana sitä automaatiota asiakkaalle. Ja sitten sen lisäksi pystyy nykyään myös sen Zapierin kautta, aiemmin tämä oli pelkästään se Pipedrive-hommassa. Kun nyt pitää itse asiassa miettiä, onkohan se, taitaa olla itse asiassa ainoastaan Zapierissa mahdollista lisätä se linkki-notifikaatiot päälle. Zapierissa se on tehty pikkasen eri tavalla, eli siellä pystytään aktiviteetteja luomaan siellä Zapierin sisällä itsessään. Mutta tavallaan niin kuin pystytään se materiaali luomaan kokonaan, mutta sen lisäksi myös sitten saamaan tieto siitä, kun sitä materiaalia avataan. Tämä nyt ei ehkä mennyt niinkään siihen materiaalin hallinnan kontekstiin, mutta semmoinen tärkeä sitten siellä niin kuin tavallaan materiaalin käytön loppupäässä oleva juttu. Aletaan olla aika lailla loppusuoralla tässä. Toivottavasti vastattiin tässä alussa käytyihin sisällön juttuihin, eli mitä ne Seidatin ominaisuudet on, miten niitä käytetään, mitkä on niitä parhaita käytäntöjä siellä, muutamia vinkkejä tuohon yhteistyöhön, enemmänkin ehkä myös tavallaan haastoa ajatuksiin ja sitten materiaalin jakamiseen. Nyt tosissaan, jos kysymyksiä vastauksia on, niin on hyvä aika niitä heitellä ilmoille. Sillä välin, kun mietitte vielä niitä, niin mainitsen, että webinaareja meillä pidetään ihan viikon parin välein. Taitaa olla pari viikkoa se aika tyypillinen väli. Ja
kesällä tietty nyt niin kuin huomaa tästä, niin on ollut pidempi paussi, mutta kannattaa katsoa meidän verkkosivuilta, eli resurssit ja sitten webinaarit, niin sieltä näkee, mitä meillä on tulossa. Meillä webinaarit karkeasti jakautuu tämmöisiin koulutuksellisiin webinaareihin, joita tämä on, ja muun muassa Emma sitten pitää Heikin kanssa monesti tämmöisiä live-demoja, jossa käydään nopealla tahdilla semmoisia peruskäytön ominaisuuksia, ja siellä on hyvä heittää kysymyksiä myös, ja sitten toinen kategoria on ehkä enemmän semmoiset niin kuin ajatusta herättelevät. Tietysti seidattina, kun niitä pidetään, niin siellä aina pikkasen seidattia käydään läpi, mutta tavallaan se, että voidaan käydä esimerkiksi, mikä tekee hyvän esityksen, ja sitten niin kuin keskustella siitä aiheesta sitten vähän enemmän. Mutta joo, webinaareja löytyy, niitä on tulossa. Tallenteet löytyy myös täältä, jos haluaa palata johonkin. Ehkä vuoden 2 menisin taaksepäin, sitten alkaa olla jo niin nuoren näköistä jengiä ja työkalukin on niin eri, että voi jotain saada, mutta ehkä voi olla, että aika on mennyt niistä jo vähän ohi. Mutta joo, kysymyksiä mielellään, ja tässä vielä viimeinen slaidi, jonka näytän, niin muistutus noista meidän somekanavista. 9 minuuttia aikaa, mä taisin luvata, että 10 minuuttia jää kysymyksille. Nyt voidaan rikkoa ennätys ja käydä niitä 10 minuuttia läpi. Tuleeko mitään mieleen? Porukkaa poistuu linjalta ja kukaan ei vain mikkiä ja chatista ei toistaiseksi vielä mitään, niin mä ottelen tässä linjoilla vielä ihan hetken, jos tosissaan tulee joku kysymys. Tai nyt kun täällä äsken mainostettu Emma Ojapuskakin on paikalla, niin jos on siellä linjoilla vielä muutakin kuin kuuntelemassa, niin tuleeko jotain lisättävää? Ei ole mitään lisättävää. Mä haluaisin vaan tulla kuulemaan, mitä sä kerrot. Kerronko oikeita asioita? Kyllä, oikeita asioita. Aivan oikein. Hyvä. Saan joskus vielä pitää toisenkin webinaarin. Hyvä. Samilta tuli kommentti siellä, että tagit oli hyvä vinkki. Se on tosissaan, niin kuin sanoin, niin semmoinen, mitä kannattaa tietyllä tavalla jankata myös teidän käyttäjille, varsinkin jos teillä on 20-30 käyttäjää siellä työtilassa, niin jos jokainen tekee yhden esityksen viikossa, niin äkkiä se matskun määrä on semmoinen, että kukaan ei muista tai ei edes voi tietää, koska ei ole itse tehnyt niitä kaikkia esityksiä, niin järkevät tagit ensinnäkin sinne työtilaan. Pitää olla brand manageri, että pystyy niitä sinne järjestämään ja uusia tekemään, ja sitten sen jälkeen lisäilee niitä niihin esityksiin. Nykyään se on yksi semmoinen uusi ominaisuus, semmoinen hyvinkin pieni juttu, mutta tavallaan, että tiimin tuolta settingsseistä pystyy sitten vaihtamaan, että onko tämäkin pakollinen kenttä vai ei. Lähtökohtaisesti se on pakollinen. Eli silloin kaikki esitykset, joita sinne työtilaan tehdään, niin niissä pitää olla vähintään yksi tagi, joka sitten taas pakottaa käyttäjää oppimaan siihen, että joku tagi siihen on lisätty. Jeps. Ilmeisesti ei kysyttäviä sen suuremmin, niin voidaan tallennus lopettaa ja tästä sitten tulee se tallenne jälkikäteen, pyritään laittaa se sitten viimeistään huomenna, mutta jos ei huomenna keretä, niin ensi viikolla sitten pomahtaa sähköpostiin se. Mutta iso kiitos tästä tämänpäiväisestä osallistumisesta kaikille.